Lapissa nautitaan mahdollisesti kaikkien aikojen lämpimimmästä toukokuusta. 30 astetta hipovat luvut ovat tilastojen mukaan äärimmäisen harvinaisia. Ja näyttää siltä, että lämpö ja siihen liittyvä lystinpito jatkuvat. Myös ensi viikoksi on luvattu hellettä. Alle kuukausi sitten oli vielä täysi talvi, nyt porokastaa kastaa koipiaan helteessä. Uimarannoilla on elämää, rovaniemeläiset nauttivat. Uitu ja syöty jäädlyä. Eihän siinä. Näin se nopeasti se muuttuu tämä, että metri jäätä ja nyt tuota, niin on sitten ihan uimavedet tässä meidän napapiirillä. Tyttären tytär just opiskelee vanhaimisiin, niin kylmää kevättä ei ole ollutkaan, kun tänä kevään oli siellä. Tässä vähän järvivesilämpötiloja nyt ja niiden pitkäaikaisia keskiarvohavaintoja aiemmilta vuosilta Pohjois-Suomessa. Monin paikoin lukemat ovat jopa kaksinkertaisia menneeseen verrattuna. Meteorologi povaa ennätyksiä. Tämä lämpö on toistuu ehkä Lapissa noin kerran 50 vuodessa ja näin korkeisiin lukemiin päästään Etelä-Suomessakin vain noin joka 25 vuosi, eli aika poikkeuksellisesta ilmiöstä kyse. Lapissa turisti ihmettelee. I really want to experience the, like a... Lappi onkin Euroopan lämpökeskus paraikaa ja on sitä vielä päiviä. Se tietää hyvää esimerkiksi hillan ja mustikoiden kukinnoille ja huonoa sääskille kuivilla alueilla. Toisin on muualla. Tämä kuva on Ranskan ja Espanjan rajalta. Siellä avattiin hiihtokeskus uudelleen ja liput tekivät hyvin kauppansa. Lapin poroilla on vielä kuumat oltavat. Lämmintä on siis ollut ja kuumemmaksi käy. Pekka, jotain helteen ja 30 välistä olisi siis tarjolla edelleen. Joo, ja se on ihan niukin auki, että menekö 30 rikki. Etelässä vähän tulee jo ukkoskuuroja huomenna taivaalle. No kuurossa teet viilentää etelä maata, niin että tässä on pari päivää, että jäädään noista lukemista vähän laajemmalti näillä kuitenkin pärjätään hyvin. Viileitä paikkoja meiltä ei näinä päivinä vissiin löydy muuta kuin kiven sisästä.